Sydämellisesti tervetuloa uuden Turvasatamani podcast-jakson pariin. Tämä jakso on äärimmäisen mielenkiintoinen, ainakin näin naisen näkökulmasta. Ja mä tein tässä jaksossa myös jotain, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt. Nimittäin kutsuin mun vieraakseni ensimmäisen miesvieraan. Teemu Syrjälä tekee äärimmäisen tärkeää työtä miesten parissa, järjestäen muun muassa miesten viikonloppuja. Ja tässä jaksossa me tutkitaan sitä, että mitä miehelle tarkoittaa sisäinen turva. Mä kyselin myös sitä, että mitä siellä miesten viikonlopuissa oikein tapahtuu, ja käytiin myös läpi sitä, että mitä miehet tarvitsee yhteydessä ja parisuhteessa turvan ja yhteyden vahvistamiseen. Lämpimästi tervetuloa jaksoon mukaan. Moikka Teemu ja lämpimästi tervetuloa Turvasatamani podcastiin. Iso kiitos, mukava kun kysyit. Miten sun huhtikuinen keskiviikkopäivä on kulunut tähän asti? No se on aika hikisesti ja monessa paikkaa on tuossa. Mä toimin liikunnanopettajana myös, niin meillä oli eeppiset pesäpallopelit ja tässä järkkäilee ensi kuun festareita myös, niin paljon touhua ja silleen sopivasti liikettä, niin tää on hyvä tähän hetkeen, että pääsee vähän myös jäsentämään ajatuksien tasolla, niin Jaa, mukava tulla. ihanaa. Sä oot itse asiassa ihan ensimmäinen miespuolinen vieras Turvasatamani podcastissa. Tämä ei ollut mikään tietoinen valinta, mutta se on mennyt näin. Mutta ehkä ne turvan teemat on ollut jotenkin luontaisempia keskustella niin kuin naisten kanssa tähän asti. Niin ihana päästä kuulemaan sun ajatuksia näistä teemoista. Mutta jos kerrot vähän alkuun niille, ketkä ei vielä sua tunne, että minkälaista työtä sä teet nimenomaan just miesten parissa, mutta voit toki kertoa myös just näistä festareista ja muista jutuista myös. Joo, kyllä erityisesti toi miesten kanssa touhuilu on ollut lähellä sydäntä, että mä oon nyt tässä, no se olisi pitempi tarina, mutta sanotaan näin, että on sen 16 vuotta ollut hyvinvointialalla hommista kiinnostunut ja sitten pikkuhiljaa huomasin siellä, että miehille on tommoinen selkeä, ei nyt vaje, mutta silleen semmoisella tietynlaisella miesten kielellä ja sanastolla puuttu vähän asioita ja oikeastaan silleen itsekin mietin sitä, että kenen puoleen kääntyä ja mistä voisi löytyä, niin sitten alkoin pikkuhiljaa miesten kanssa touhuilemaan ja siellä oli sopiva meikäläisen mentävä rako, niin nyt on sitten 8 vuotta tuommoisia miesten viikonloppuja saanut järkkäillä ja just tuossa sunnuntaina viimeisin loppu ja nyt perjantaina alkaa seuraava, että tosi silleen antoisaa päästä miesten kanssa samaan tilaan päihteettömästi jakamaan, kuulemaan, kokemaan ja aina myös itse oppimaan, että tämä on sellainen matka, että totta kai itsekin tässä oppii koko ajan, mutta järjestä miehille siis tällaisia tiloja, että voidaan viikonlopuksi tulla yhteen ja pohtia, että mitä se ihmisyys meille tarkoittaa tässä ajassa, niin se on ollut kyllä ehkä se pääasiallinen juttu, mitä tässä tulee touhuiltua. Kuulostaa upealta. Haluatko vähän enemmän raottaa sitä, että mitä siellä viikonlopussa tapahtuu, tai onko siellä joku tietty tavallaan suunnitelma, minkä mukaan te etenette, vai onko se aika semmoista intuitiivista? Totta kai mulla runko on siellä, että mulla on oma siis tausta on liikkumisessa ja liikkeen ohjaamisessa, niin sieltä paljon otan ja mä oon tanssin parissa ollut tuolta aina 90-luvun loppupuolelta asti, että semmoista paljon kehollisuutta on tarttunut matkan varrella mukaan ja oikeastaan huomaa sen ihmisissä yleensäkin, että se on ehkä semmoinen, mikä tälläkin kentällä helposti jää, että me jäädään ehkä pikkusen liikaa sinne pään alueelle ja sitten se kaikki loppu vähän unohtuu sieltä ja sitten kun miettii vaikka tunnemaisemaakin, niin ei ne pelkästään puhumalla ne asiat ratkea, vaan täytyy saada myös se kehollinen kokemus, niin hyvin vahvasti sitten mennään sillä, että nytkin kun meillä oli viikonloppuna hommat tässä, niin me oltiin tuossa melkein 13 tuntia pihalla
koko päivä touhuttiin, että käytiin kylmäaltistusta, oli vähän tanssia, oli vähän liikettä, oli vähän äänenkäyttöä ja sitten siihen sitä ryhmätyöskentelyä, niin se on itselle semmoinen luontaisin yhdistelmä, että tuodaan ihmiset luonnon lähelle ja jätetään rooleja sinällään pois ja katsotaan, että mitä meistä oikeasti nousee. Sitten kun mainitsemaasi turvaan päästään ja mun kokemus on se, että jokaisella on tietty reitti sinne ja me voidaan avittaa sen reitin löytämisessä ja meillä on yksilöllisiä tapoja silleen, että kaikille täysin sama reitti ei toimi, mutta sitten taas me ollaan kaikki ihmisiä, että loppupeleissä kuitenkin ne perusteet on aika lailla kaikille samat. Ja just näitä perusasioita mä pyrin ihmisille muistuttamaan, että kehollisuus, hengitys, yhdessä jakaminen, niin ne on aika väkeviä lääkkeitä nykyajan haasteisiin. Ihanaa, kuulostaa upealta. No pakko kysyä tähän, että miten sä oot kokenut sen, että miten miehet pääsee sieltä mielestä kehoon tai pois sieltä rationaalisuudesta, vähän enemmän just ehkä siihen tunnekokemukseen. Yllättävän hyvin. Toki mulle tulee myös jollain tavalla ehkä semmoinen valikoitunut porukka siinä, että ihmiset, ketkä tulee, ne haluaa tulla sinne ja on valmiita ehkä kokemaan, että kyllä se on oikeastaan, en halua sanoa, että automaatio, mutta lähes varma, että jokaisen kanssa päästään lähemmäs sitä kehollisuutta ja läsnäolon tilaa ja päästään hiljentämään sitä mieltä, että mä näkisin, että meillä miehilläkin se on ihan tuossa kulman takana, mutta ehkä meillä haasteena on ollut just se, että ei ole ollut välttämättä pitkiin aikoihin semmoisia tiloja ja ympäristöjä, missä me päästään kokemaan sitä, että nyt on ehkä noussut se tarve juurikin siitä syystä, että on haasteet nousee, mutta sitten samaan aikaan ei ole oikein niitä väyliä ja semmoisia paikkoja, mihin me miehet voidaan avoimesti tulla ja silleen, että kukaan ei tuomitse, vaan jokainen voi tulla oman näköisenä, niin se on edelleen mun kokemuksessa aika harvinaista, että sellaisia paikkoja ja tiloja on. Niin kyllä mä näkisin, että just siinä tulee se valikoituminen ja sitä kautta ihmiset on valmiita myös kokemaan näitä juttuja. Et mun mielestä aika on tosi hyvä, että paljon näistä asioista enemmän ja enemmän puhutaan, joka nostaa sitä tietoisuutta ihmisille ja ihmiset tiedostaa, että tällaisia asioita on olemassa ja sitä kautta ihmiset osaa hakeutua myös. Niin mä näen, että hyvää aikaa eletään ja totta kai haasteitakin meidän yhteiskunnassa on, mutta näkisin, että koko ajan myös enemmän ja enemmän ratkaisuja ja just niitä väyliä, erilaisia väyliä ihmisille, että jokainen voi löytää sieltä sitä omaa heimoansa. Just näin. Joo, toi on kyllä niin kuin, mitä itsekin olen havainnoinut tässä viime vuosina ja viime aikoina, että se kehollisuus ja kaikki se yhteen tuleminen on niin kuin koko ajan enemmän jotenkin ajankohtaista ja just mullakin on koko ajan somaattisena valmentajana enemmän miesasiakkaita ja näin, niin se on kyllä hienoa. Mistä sä luulet, että se johtuu, että se on sit aikaisemmin ollut niin kuin aika vähäistä just nimenomaan miesten yhteen tuleminen, tai onko se ollut vai onko se ollut vain erilaisessa muodossa? No mä näen, että tuossa on tuommoinen selkeä ehkä semmoinen pieni välirako ollut, että ei tarvi mennä kuin mun isän aikakauteen, niin siellä oli silloin paljon, että oli hirviporukat ja oli metsästys ja oli kalastusporukat ja kokoonnuttiin ehkä enemmän talkoilemaan sun muuta ja sitten jotenkin tuossa, vaikea sanottaa mitään vuosilukua, mutta tässä meidän elämän aikana enemmän ollaan ehkä just menty siihen yksilökeskeisyyteen ja jotenkin kaikki tämmöiset vähän vanhat ja tämmöiset perinteiset muodot on vähän hävinneet ja sitten se on niinku auttamatta jättää sen tyhjiö sinne ja sitten kun se tyhjiö ei täyty hetkessä, varsinkaan jos sitä niinku rakennetta ja systeemiä ei ole siinä jo valmiiksi olemassa, niin sitten se on ollut vähän sitä hapuilua ja sitten ei selkeästi, totta kai niinku on paikkoja, missä se voi toteutua, että esimerkiksi itsekin on paljon urheilu sun muissa jutuissa ollut, niin esimerkiksi urheiluporukat voi olla sellainen väylä parhaimmillaan, missä pystyy tulla tosi vahvasti nähdyksi, mutta sitten taas samaan aikaan se voi olla myös sellainen paikka, että missä juurikaan ei voi tulla, että siellä pidetään niitä kuoria yllä. Et se ei ole niinkään se, että tässäkään joku paikka on hyvä tai joku paikka on paha, vaan enemmän just se, että se antaa mahdollisuuden, mutta miten se sitten ilmentää itseään, niin se riippuu täysin niistä ihmisistä, että minkälaisiksi he rakentavat sen kulttuuri siellä. Ja kun ne katsoo sitä, että moni ei sitten ole tuommoisissa vaikka urheiluporukoissa mukana, niin sitten se on vähän silleen, että no,
what to do. Ja sitten kun se on ollut myös sellaista, että jos menee vaikka omaankin, sanotaan silloin kun alkoi kiinnostua 2003 enemmän ja enemmän hyvinvointiteemoista, niin ei silloin ollut mitään tällaista puhetta, että se oli hyvin erinkaltainen maailma, vaikka siitä aukku kuitenkin se vähän reilu parikymmentä vuotta. Että jo tässä ajassa kaikki puhutaan vaikka läsnäolosta tai mindfulnessista tai tunnetyöskentelystä tai traumatyöskentelystä sun muusta, niin nehän on tullut tässä aika tosi nopeasti. Ja nyt se tietoisuus kasvaa, mikä sitten ehkä tekee sen, että ihmiset osaa hakeutua näiden teemojen pariin myös, mutta ei se hetki vielä ollut sitä, niin tämä on kiehtovaa tämmöistä murrosaikaa myös, ja näen just, mitä itsekin fiilistelen tosi paljon, että ne työkalut kasvaa, mahdollisuudet kasvaa, mutta sitten pitää vielä löytää se jalusta tai se ympäristö, että missä kokee kaikista luontaisemmin, että hei, tossa mä koen sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Koska vaikka olisi miten hyviä työkaluja, mutta jos ihminen kokee, että ei vitsi, tämä jengi ei ole nyt meikäläistä varten, tai täällä mä en tule kuulluksi, tai täällä mä en tule nähdyksi, tai vaikka silleen ihankin, että täällä mä en uskalla tulla nähdyksi, niin silloin ne työkalut ei itsessään välttämättä vielä auta, että se vaatii sen yhteisön, sen porukan, sen yhdessä tekemisen, ja sen takia mä näen, että tämä miesten hommakin on varmasti toiminut niin hyvin kuin se on toiminut, on se, että me miehet helposti pystytään samaistumaan siihen, että okei, nyt on äijäporukka tässä koolla, ja siinä on jotain tosi luontaista, että se lähtee rullaamaan, että vaikka siellä olisi monilla ikäviäkin kokemuksia nuoruudesta, kun on oltu miesporukoissa, mutta siinä on jotain kuitenkin sellaista, joka lähtee itsessään jo elämään, että kiehtovia aikoja elämme. Ehdottomasti. Joo, tosi mielenkiintoista. Olisi myös mielenkiintoista kuulla, että miten sä oot just päätynyt näiden teemojen äärelle. Haluatko vähän avata sun omaa tarinaa ja matkaa? Joo, se on pitkä toki matka ja aina vähän vaikeaa, että mitä sieltä ottaa näkyvälle, mutta varmasti juurikin se, että itse on ollut tosi kehollinen ja on ollut kaikenlaisissa liikkeen suomissa ympyröissä, myös hyvin miesvaltaisissa porukoissa mukana, niin yksi isoin juttu, mulla on vanha tanssipoppoon paitakin tässä päällä, niin aloitettiin tosiaan 90-luvulla meidän tanssipoppoon kanssa. Meillä oli 6-7 kaveria siinä, nuoria, nälkäisiä herrasmiehiä, tai no emme kyllä herrasmiehiä oltu, vaan aikamoisia pojankolttiaisia, mutta se oli itselle semmoinen ensimmäisiä oikeastaan semmoisia tosi vahvoja kannattelevia porukoita, missä selkeästi niin se yhdessä tekeminen oli se juttu, ja se loi semmoista positiivista virettä moniksi vuosiksi, ja siitä oikeastaan niin se on jännä, kun nykyäänkin mä työssä käytän samanlaista kaavaa, että silloin tanssittiin ringissä, nyt istutaan ringissä. Toki me nykyäänkin tanssitaan vielä, mutta se rinkiajatus tuli jo silloin, että kun me ollaan ringissä, niin me ollaan kaikki tasavertaisia ja kaikki mahtuu siihen ja jokainen saa tuoda siihen rinkien piiriin oman näköistä silloin tanssien nykyisin olemista, niin sieltä ehdottomasti lähti sitten oma isän kuolemat, lasten syntymät, omat haasteet parisuhteissa. Nämä on muovannut semmoisen maailman, että mä oon ollut tosi kiinnostunut näistä teemoista jo pitkään. Ja ensimmäinen viitekehys oli ehkä se fyysinen keho, ja sitten pikkuhiljaa se on laajentunut siitä, että tässä ihmisyydessä on niin paljon muutakin kuin se, että mitä me syödään aamupalaksi ja kuinka monta minuuttia me ollaan tänään jumppailtu. Nekin on tärkeitä ja nekin mua inspiroi edelleen, mutta kyllä niin ehdottomasti jos miettii, että mikä tekee meidän elämästä merkityksellistä, niin kyllähän se on ihmissuhteet. Ja jos me ei ihmissuhteissa osata olla vaikka avoinna ja luoda sitä yhteyttä, niin ei ne silloin tunnu hirveän syviltä ja merkityksellisiltä. Niin kyllä tässä on ehdottomasti myös omat haasteet näiden asioiden parissa ollut vahva motivaattori. Ja jostain syystä mulla on tämmöinen sisäsyntynyt kiinnostus näitä asioita kohtaan. Nämä on aina mulle tuntunut tosi luontaisilta, että nytkin kun mä tuolla istuttiin miesten kanssa piirissä nuotiolla, niin siinä on vain jotain tosi kotoisaa, että jo ensimmäisestä miesten viikonlopusta lähtien musta tuntui vaan sille, että nyt ollaan kotona ja nyt ollaan jotenkin tuttujen ja ihanien teemojen äärellä, vaikka todellakaan kaikki teemat ei ole tuttuja, mutta joku semmoinen sisäsyntyinen kiinnostus näitä asioita kohtaan on mulla aina ollut, että se on jännä, mistä ne tulee. Niinpä. Ja upeata mainitsit tuossa ton avoimuuden tai avautumisen ehkä jollain tavalla, niin just se haavoittuvuus niin kuin teemana just tämmöisissä
miesten kokoontumisissa myös kiinnostaa, että olisi mahtavaa olla siellä kärpäsenä katossa seuraavassa, että miten se tavallaan tapahtuu tai tapahtuuko se ja mitä se niinku pyytää ja vaatii. Joo, aika moni on usein skeptinen sille, että sitä olisi olemassa. Ja ehkä se kertoo siitä, että siellä meidän niin kuin normiarjessa ei välttämättä ole hirveästi sellaisia hetkiä tai tilaisuuksia tai yleensäkään ihmiset ei ehkä uskalla avautua. Että se ei ole semmoinen perusjuttu juuri kellekään meistä, niin sitten ihmiset ajattelee, että okei, ei ne miehet oikein avaudu. Ne on vähän semmoisia jöröjä, ne vähän pitää asioita itsellään ja mä en usko sitä yhtään. Mun mielestä se on täysin kiinni siitä ympäristöstä ja siitä, että miten me miehetkin tulkitaan sitä. Että heti kun miehetkin tulkitsee, että tässä on ok mulla jakaa, tässä on ok nyt, vaikka jos tulee joku tunne, että tälle tunteelle on tilaa nyt tulla näkyväksi, niin sitten se onkin yhtäkkiä, niin kuin meillä on ihan samanlainen kyvykkyys. Ei välttämättä samanlaista vielä sanallista taituruutta kuin sitten ehkä joissain ympyröissä, jos on tehty vuosikymmeniä tätä, että me haetaan totta kai omanlaista tapaamme olla, mutta kyllä mä niin näkisin, että meissä kaikissa ihmisissä on se avoimuuteen haluava osa, mutta siinä on niin paljon usein niitä kuoria päällä ja jollain tavalla se pelottaa tulla näkyväksi omana ittenään, koska siellä voi olla niin paljon niitä haavoja sieltä menneisyydestä, että on ehkä lapsena tullut sanotaan nyt vaikka itkua ja sitten se itku on tuomittu tosi vahvasti, ehkä jopa kuritettu siitä. Se ei ole todellakaan niin kaukaa haettu munkin viikonlopuissa. Lähes joka kerta on miehiä, jotka kertoo siitä, että he on saanut tuppivyöstä, on saanut, jos siellä on tullut jotain tunteita lapsena pintaan, niin sä voit kuvitella, että kuinka isot jäljet se jättää, että jos sä itket 3-4-vuotiaana, sä saat selkää siitä. Niin totta kai se systeemi haluaa suojella sitten, että okei, no tällaista ei ainakaan tehdä, koska tämä, jos me tehdään, niin ei ole turvallista. Ja sitten vaikka se on, niin kuin aikuisena me ymmärretään se, että ei me nyt enää saada selkää, mutta se koko hermosto on oppinut sen, että jos mä teen tämän, niin tästä seuraa jotain pahaa. Niinpä, älä tee. Eli mieluummin pidätä, suojele ja pidä kaikki sisällä, koska se on se tie siihen, että me pysytään turvassa ja sen, että me saadaan se purettua se systeemi, niin se vaatii aika paljon ja se vaatii myös rohkeutta, uskallusta ja myös sitä ympäristöä, joka pikkuhiljaa antaa erilaista signaalia, että hei, tämä on ok, sä oot turvassa, kaikki on hyvin, vaikka nyt se suru lähtee sieltä tulemaan, niin meillä on vielä pitkä matka ja työtä riittää itse kullakin, mutta se ei ole niin väliä, että kuinka pitkällä sitä edessä on sitä työtä, vaan enemmänkin, että nyt tässä hetkessä alkaa tekemään sitä työtä ja alkaa ennen kaikkea itse ja lähimmäisten vuoksi tekemään, koska se voi antaa sitten paljon syvyyttä ja just sitä yhteyttä sinne tärkeisiin ihmissuhteisiin. Nimenomaan, joo. Toi surun ja sen ehkä kautta just se avautuminen ja haavoittuvuus on niin kaikki silleen yhteydessä, että tämä todellakin avaa ja selkeyttää sitä, että miksi niin kuin se haavoittuvuus on haastavaa ja tuntuu uhkalta ja ehkä tuntuu välillä, että voi olla just vaikeampaa saada vaikka parisuhteessa yhteyttä siihen osaan, niin kun puhutaan sitten just siitä miehestä ja totta kai myös naisesta, että meillä on kaikille erilaiset kokemukset. Yep. Miten sä ajattelet, että sitä miehen turvan kokemusta pystyisi tukemaan vaikka ystävänä tai puolisona? No, mulla on tietenkin vähän oma lehmä ajassa tässä, mutta kyllä mä näkisin, että toiset miehet on ihan valtavan isossa ja ratkaisevassa roolissa. Jos otetaan toi vaikka ensimmäinen äsken mainittu esimerkki, että siellä on moni mies, joka on saanut just mieheltä sitä tuppivyötä, niin se on justiinsa usein linkittyy siihen, että miehet ei ole turvallisia ja mies on aina se aggressiivinen ja näin poispäin. Ja sitten jos mennään vielä askel siitä taaksepäin, otetaan siitä vielä yksi ikäpolvi taaksepäin, niin me ollaan jo silloin aika lähellä meidän sotavuosia ja mä oon usein miettinyt silleen mielikuvissa sitä, että kuinkahan paljon se, että sanotaan, että joku mies on ollut rintamalla ja tyyliin siinä on ollut joku kaveri vieressä, joka saa osuman, joka tyyliin huutaa niin elämänsä suurinta tuskaa ja kipua ja kenties kuolee siihen.
että minkälaisen jäljen se on jättänyt siihen miehen, joka jää eloon ja näkee ja kuulee kaiken siitä vierestä, joka sitten tulee saamaan lapsia. Ja sitten lapsi, joka herättää lähes samankaltaista itkua ja tietyllä tavalla sitä tuskan huutoa, niin se voi aktivoida juuri sen osan, mikä on nähnyt sen livenä. Et sä voit kuvitella, että kuin suuri trauma siellä on taustalla, joka sitten ei ole mitenkään sen niin kuin syntyneen vauvan syytä, mutta se herättää siinä, koska ei silloin ole ollut mitään trauman purkumenetelmiä, millä ollaan pystytty näitä sotatraumeja vaikka poistamaan, vaan ne on jäänyt elämään sinne ja sitten just erilaiset tilanteet on aktivoinut miehissä näitä, jotka on sitten siirretty siihen pikkulapseen, josta on tullut sitten aikuinen iso, kenties isä, joka on sitten siihen omaan lapsensa siirtänyt sen saman, että sieltä herää ne pitkäaikaiset kivun ja tuskan kokemukset, joita ei ole vielä pystytty käsittelemään läpi. Ja sitten me tullaan tähän hetkeen ja sitten me mietitään, että no miksi ne miehet, miksi ne käyttäytyy näin, no miksikään. Siellä on niin paljon tuskaa taustalla, jota ei ole vielä pystytty kohtaamaan. Et mä tykkään sellaisesta sanonnasta, että kipu kulkee suvussa niin kauan, kun joku on valmis kohtaamaan sen. Että se ei vaan häviä sieltä. Että totta kai kun aikaa menee, niin se muuttuu ja muuttaa muotoaan, mutta juurikin kasvatuksen kautta niin tosi paljon ne siellä myös elää ja etenee. Ja nyt täytyy sanoa, että en kyllä muista yhtään mitä kysyin, mutta... Siis joo, tämä oli niinku äärimmäisen mielenkiintoista ja kiitos, että avasit tätä. Tämä tuntuu ihan niinku todella syvällä asti. Se kysymys liittyi siihen, miten voi ystävänä tai puolisona ehkä tukea sitä miehen turvan kokemusta. Jep. Vähän lähti pitkän kaavan kautta, mutta... Hyvä näin. Hyvä näin, just näin. Ehkä se tärkein just, mihin mä yritin ehkä alun perin tuolla pyrkiä, on se, että saa ensinnäkin sen ymmärryksen, että mitä siellä taustalla on. Että se ei ole vaan nyt sellainen juttu, että tämä nyt mies on jotenkin huono tai että hän ei haluaisi, vaan kyseessä on pitkien vuosikymmenten, jopa vuosisatojen kasvatuksen tulos, jossa me nyt ollaan menossa. Ja nyt me tullaan siihen, että yhteiskunta haluaa muutosta tosi nopeasti, mutta kun se ei toimi niin. Meillä pitäisi olla tietyllä tavalla malttia myös miesten kumppaneina siinä, että nämä on isoja asioita, nämä vaatii paljon työskentelyä, nämä vaatii kollektiivista jopa semmoista hikoilua, että ne asiat muuttuu. Mutta mikä se hieno juttu on siinä, että ne voi muuttua. Ja ehkä se justiinsa oleellisin on siinä, että hyväksyy sen, että missä kohtaa se mies on just nyt menossa. Ja tämä on usein aika vaikeaa, koska me justiinsa kumppaneina usein halutaan, että sulla pitäisi olla näin ja sulla pitäisi olla näin, mutta kun se ei vaan valitettavasti toimi niin. Että isoin juttu, mitä me voidaan antaa, on just se, että me hyväksytään toinen ihminen sellaisena, kun hän on myös keskeneräisenä. Ja ehkä semmoinen... Se ei tietenkään tarkoita sitä, että etteikö meillä saisi olla rajoja ja totta kai me voidaan omia standardeja pitää, että se on täysin inhimillistä, että me halutaan myös toisten ihmisten toimivan tietyllä tavalla ja näin, mutta kyllä mä jotenkin koen, että jos me saadaan se kokemus, että hei mä riitän nyt tällaisena, niin se voi antaa ehkä mahdollisuuden sille spontaanille, luontaiselle halukkuudelle kasvaa ja kehittyä ihmisenä, koska mä näkisin, että meillä miehillä on tosi paljon sitä riittämättömyyden kokemusta, että sen takia me miehet yritetään niin usein päteä, koska meillä ei ole sitä kokemusta, että minä riitän. Ja tämä on varmasti kaikilla ihmisillä, mutta mulle se jotenkin, varsinkin miesten maailmasta näyttäytyy niin selkeästi, niin jos me aletaan saamaankin ympäristöstä yhtäkkiä sitä viestiä, että me riitämme, niin mitä se tekee sitten? Se voi tehdä just sen, ei tietenkään automaationa, mutta se voi antaa mahdollisuuden sille, että miehetkin alkaa vähän rentoutumaan, vähän luottamaan ja sitä kautta avautumaan. Koska jos mä mietin vaikka omien noita miesten viikonloppuja, niin mikä on se tavallaan juttu, mikä saa asiat toimimaan, on justiinsa se, että siellä tulee luottamusta, siellä tulee sitä turvan kokemista ja vasta sitten me uskalletaan avata sitä, että mitä kaikkea kuonaa ja mitä demoneita me siellä sisällä kannetaankaan. Ennen sitä ei oikein tapahdu mitään. Sitten me pidetään vähän se suojakuori siinä päällä. Se on tietenkin helpommin sanottu kuin tehty esimerkiksi miesten kumppaneille, koska myös miesten kumppaneilla on omat haavat. Ja sielläkin on sitä osaa, joka kaipaa tulla nähdyksi. Ja sielläkin on varmasti sitä, että koetaan sitä riittämättömyyttä. Että tässä ollaan semmoisessa vähän
haastekohdassa siinä, että kuka antaa sen kokemuksen ensin, että sinä riität. Että sen takia mä näen, että tällaiset piirityöskentelyt on tärkeitä, koska just se, että tämä on niin iso suo ja sarka, että jos sitä lähtee yksin tekemään, niin se voi olla lopun elämän suo. Mutta sitten kun siinä on ympäristöä ja yhteisöä, jotka tekee sitä samaa työtä, niin se voi olla semmoinen kannatteleva voima ihan sinne parisuhteisiin asti. Mutta myös se, että miehellä on muitakin väyliä kuin se yksittäinen parisuhteessa oleva toinen henkilö, koska sitten siihen kasautuu vähän liikaa paineita. Ja myös totta kai toisinpäin, että tarvitaan niitä laajempia verkostoja, jotka kannattelee sitä yksilöä, mutta myös sitä parisuhdetta siellä yllä. Kyllä, joo. Joo, tosi upea, iso vastaus ja aihe, ja sehän on just niin, että se haava, mikä on syntynyt yhteydessä, niin voi just parantua siinä yhteydessä, että niin kuin siihen tarvitaan kyllä se kylä. No mun seuraava kysymys oli sulle henkilökohtaisesti, että mitä sulle tarkoittaa turvan kokemus tai sisäisen turvan kokemus? Tässä varmasti just tuli jo jotain, mutta onko jotain muuta, mitä sä haluaisit lisätä? No jos ihan yksinkertaisimmillaan, niin kyllä silloin kun mä koen olevani turvassa, niin mä oon tosi rento. Vatta on rento, mun hengitys on rentoa, syvää. Ja sitten taas kun en oo, niin se on vähän semmoinen, koko systeemi on jäykkä ja mä tunnistan sen ja sitten mun semmoinen katsontakanta on myös hyvin kapea. Et silloin on esimerkiksi helpommin ärsyyntyy, helpommin reagoi, helpommin suuttuu ihmisille, helpommin ottaa itteensä. Et se on vähän silleen, että se kuppi on jo täynnä, niin sit pienet asiat saa semmoisen niin läikkymisen tapahtumaan. Sitten taas kun on hyvä olla ja on rennossa, kivassa tilassa, niin sitten vaan katselee tätä maailmaa, että ei vitsi, tämä on kyllä upeaa, että aurinko paistaa ja linnut laulaa ja sen tietyllä tavalla pystyy ottamaan sitä elämän ihmettä enemmän sisäänsä ja elämä on sykleä, että nyt on semmoisessa paikassa, että on tosi kiva vaihe ja nautin elämästäni suuresti ja sitten taas on ollut sellaisia vaiheita, että elämä ei ole ollut niin kivaa. Mutta on myös kiehtovaa, koska olen itse niin paljon näiden teemojen kanssa pallotellut, että alkaa enemmän ja enemmän tunnistaa myös sitä osaa silloin, joka ei ole turvassa. Ja silloin on asioita myös, että mitä mä pystyn itse tekemään, että mä taas pääsen siihen tilaan. Et ehkä haasteena tässä on se, että nyt jos tuun itsestäni pois ihan kaikkiin meihin, niin meillä ei välttämättä kovin monella ole sitä kokemusta, että miltä tuntuu olla turvassa. Niinpä, mistä me tiedetään, että mihin suuntaan me ollaan edes menossa. Että me kaivataan ihan samalla tavalla, että jos me ollaan koko ajan stressaantuneita, ei me tiedetä millaista on olla rennossa tilassa, vaan se kokemus pitää saada ensin, jotta me pystytään sitten alkaa sitä väylää ja sitä siltaa sinne rakentamaan. Ja sen takia vaikka tämmöiset miesten viikonloputkin, että ne on vaan yksi viikonloppu, mutta jos ne antaa sen kokemuksen, että hei, mä olin turvassa, nyt mä tiedän, ja ennen kaikkea en pelkästään tiedä päässä, vaan mä tunnen sen kehossani, että miltä se minusta tuntui. Ja sitten voi just miettiä sitä, että mitkä on ne päivittäiset toimet, jotka voi mahdollistaa sitä. Koska mä näen myös, että ei se ole semmoinen sattuma. Ei tämä ole nyt semmoinen arvalla heitetty, että ota sinä tuosta tuommoinen turvan kokemus ja ota sä tuosta tuommoinen pelokas ja uhkaava ja aggressiivinen kokemus, vaan se on yleensä joidenkin asioiden tulosta. Ja mulla on tosi paljon kiinnostanut se, että ennen kaikkea, että mitkä on ne kaikista helpoimmat, ne perusasiat, mitä me voidaan tehdä. Se ei välttämättä vielä takaa sitä, että me päästään vaikka mainittuun turvan tilaan, mutta se voi olla se pohja, johon se voi rakentua. Ja ne on tosi yksinkertaisia juttuja ja niitä mä yritän itsekin joka päivä tehdä ja siitä huolimatta aina emme maaliin. Niinpä. Onko sulla jotain semmoisia tavallaan käytännön juttuja, mitä sä voisit jakaa muille ihmisille, mitä sä teet just joka päivä? On mulla, mutta ne on vaan niin kamala yksinkertaisia, että ne ei ole kenellekään hirveän yllätyksiä. Ihan se, että saa hyvät yöunet. Jos sä herät väsyneenä, niin sit systeemi on jo lähtökohtaisesti ärtynyt ja ei se hirveänä pysty vastaanottamaan siihen. Mulla on tosi tarkka se, että ei se ole mikään semmoinen edes tarkka, vaan se on niin monen vuoden tulos, että mulla 9:30 väsyttää ja sitten mä menen nukkuun ja that's it.
Mä en, että mun ystävät aina vitsaileekin sitä, että jos ollaan jonnekin, missä pitäisi olla 11-12, että no niin, no Teemu ei ole tulossa, kun sille pitää vähän nukkumaan, että se on vähän semmoinen yleinen vitsi on, mutta se on se perus, että siitä kun lähtee liikenteeseen, niin sitten 6 aikaa on aika kiva herätä, kun on nukkunut ja levännyt. Sitten se lähtee ihan niin kuin yksinkertaisista asioista, että mä vietän tosi paljon mun arkea pihalla ja niin kuin nytkin joka päivä, niin se tarkoittaa monta tuntia päivässä pihalla. Ja nyt kun siellä on valoa, niin se valo taas luo sitä vuorokausirytmiä, joka taas säätelee meidän hormonitoimintaa. Että se on semmoinen tietyllä tavalla kierre, että jos me ollaan vaikka sisätiloissa, niin sitten se meidän luontainen systeemi ei pääse samalla tavalla heräämään. Ja sitten totta kai ruoka, liike, nesteytys, ihmissuhteet, hengitysharjoitukset, kylmäaltistukset, jokapäiväinen liike, kaikki tällaiset jutut, niin ne ei ole enää semmoisia oikeastaan, että ne pitää tehdä, vaan ne on vaan osa elämää ja sitten niitä on kiva tehdä. Ja sitten taas jos on vaikka reissun päällä ja on paljon vaikka joutuu autossa olemaan tai matkustamaan, niin sitten sen alkaa huomaamaan, että okei, tässä huomaa sen, että kun niitä rutiineja ei ole, niin sitten, että miltä se keho alkaa tuntua. Tai aika nopeasti se alkaa myös jumiutumaan sitten. Että sen takia tykkään tämmöisestä aika perusmaalaiselämästä, koska se mahdollistaa sen, että pystyy tekemään näitä yksinkertaisia juttuja aika kivasti. Joo, eikä niiden tarvitsekaan olla sen niin kuin monimutkaisempia. Ja totta kai just se, että vaan löytää ne itselle toimivat asiat, niin on just tärkeintä. Mutta uni on kyllä super tärkeä ehdottomasti. Kyllä. Tämä on just hauska, kun just moni mies on vaikka testosteronista kiinnostunut ja sitten aina mietitään, että mikä lisäravinne ja mikä treeni. Ja sitten niin se helpoin juttu olisi se, että no nuku ensin. Niin. Ja sitten kun sä nukut, niin se sun luontainen hormonitoiminta vaan toimii paremmin. Että lähdetään siitä liikenteeseen. Jep, juuri näin. No jos vielä palataan tuohon niin kuin erittäin aina mehukkaaseen mielenkiintoisen teemaan kuin parisuhteet ja se yhteys, ehkä nyt tässä tapauksessa just miehen ja naisen välillä, että ainakin se mitä mä oon nyt kuullut sulta, niin se tavallaan on ymmärtänyt, että niin kuin naiset, niin miehetkin tarvitsee sitä turvaa niin kuin yhteydessä, että voisi helposti ajatella, että se on naiselle jotenkin tärkeämpää, esimerkiksi vaikka kun puhutaan intiimistä kanssakäymisestä, että siinä on se turvan tila, mutta ilmeisesti se on kuitenkin myös miehelle tärkeää, ainakin siinä vaiheessa, kun halutaan sitten olla niin kuin haavoittuvaisia emotionaalisella tasolla. Niin, ja toi on kyllä loistava kysymys tai ajatus yleensäkin. Ehkä mä näkisin sen niin, että me kyllä pystytään toimimaan monenlaisista tiloista käsin, mutta just se, että kuinka avoimia me sitten pystytään olemaan, niin se on ehkä sitten se erottava tekijä siinä. Että jos me ei olla vaikka turvassa, niin kyllä me edelleen niin pystytään olemaan ihmisten kanssa tekemisissä ja pystytään vaikka fyysiseen läheisyyteen sun muuhun, että ne kyllä onnistuu. Että jotenkin meissä miehissä mun nähdäkseni on semmoinen niin kyky toimia, se on melkein aina siinä olemassa, mutta sitten kun me tullaan just ihmissuhdekentälle, niin sitten se tulee vähän haastavemmaksi siinä, että jos me ollaan semmoisessa tosi hyökkäävässä tai tosi puolustavassa osassa, niin en mä kyllä kovin monesti ole nähnyt, että se toimii niin yhteyden luojana, että enemmänkin se luo sitten niitä etäisyyksiä ihmisten välille, että siinä me tullaan siihen, että myös totta kai mies ja kaikki ihmiset me kaivataan se tunne, että nyt on turvallista, nyt mä voin vähän tulla enemmän avoimempaa osaa. Ja monesti mitä se just tarkoittaa, niin kuin säkin taisit tuossa aiemmin mainita, että just se mahdollistaa sen tietyllä tavalla haavoittuvaisuuden näkyväksi tulemisen myös. Ei me tuoda niitä osia näkyväksi, jos ei me olla turvassa, ei todellakaan, vaan me pidetään se systeemi niin visusti kiinni kuin mahdollista, koska me ajatellaan, että se on se tapa olla turvassa. Sitten se vaatii meiltäkin vähän semmoista uuden opettelua, että mitä se sitten tarkoittaisi, jos mä olisinkin turvassa ja mua ei hylättäisikään silloin, kun mä tuon vaikka epävarmuuksia tai omia haasteitani näkyväksi. Niin tämä on semmoinen yhteinen tanssi, ja tämäkin ei ole semmoinen, että nyt se joko on tai se ei ole, vaan tämä on niin ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa harjoittelu, että sä voit pikkusen kokeilla. Sä voit pikkusen avata itseä ja just saanko mä sieltä sen kokemuksen, että hei, tämä olikin ok. No ehkä seuraavalla kerralla pikkusen enemmän, ehkä taas pikkusen. Ja me jotenkin ajatellaan silleen, että
niin yleisesti ajateltuna, että helposti, että nyt sulla pitää olla täysin auki ja nyt niin kaikki, kun ei se mun nähdäkseni mene niin, että me ollaan yhtäkkiä opitaan, tiedätkö, Matrixin lailla downloadataan kaikki ne kung fu-taidot ja ollaan valmiita. Se on enemmänkin silleen, että joka päivä tunti sinne matolle hikoilemaan ja sitten pikkuhiljaa me saadaan niitä taitoja sieltä. Että ihmissuhde on mun mielestä kiehtovaa semmoista luottamuksen kehittämistä myös, että mä tuon vähän jotain näkyväksi, sä tuot jotain näkyväksi, mä tuon vähän enemmän, sä tuot taas jotain. Ja sitten me koko ajan niin molemmat peilaa siinä, että oliko tämä ok, eikö tämä ollut ok, tämä oli ok, mä oon turvassa, mä luon tästä kautta sitä yhteyttä taas. Että se on kiehtova tanssi. On, ehdottomasti. Ja siinä on varmasti tosi paljon myös semmoista kollektiivista niin kuin haavaa molemmilla puolilla eri syistä. Ja itse asiassa niin kuin mä laitoin sulle viestissä, niin mulla oli todella niin kuin eheyttävä kokemus vuonna 2022 Natural High Healing -festareilla, kun sä pidit siellä. Se oli ilmeisesti niin kuin miesten just tämmöinen niin kuin kulkue ja sitten siinä oli vielä naisten kulkue ja sitten siinä lopussa naiset meni siihen keskelle ja sitten miehet tuli siihen ulkopuolelle mä en ihan tasan tarkkaan muista, että sanoiko naisetkin jotain, mutta että sitten sä ohjeistit miehet niin kuin kertomaan naisille. Mä en muista myöskään sitä, että mitä se oli, mutta että se oli todella, todella koskettava hetki. Ja mulla itse asiassa oli nimenomaan nämä turvan kokemukset alkanut tulla omaan semmoiseen käsittelyyn ja elämään tosi ajankohtaiseksi, niin se oli yksi niistä käänteen tekevistä hetkistä, kun sai sitä turvaa siitä niin kuin maskuliinilta, ehkä tavalla, mitä ei ollut aikaisemmin saanut. Niin tämmöisetkin tilat ja jotenkin harjoitukset olisi kyllä niin tärkeitä kokea. Vai vitsi. Ihana kyllä kuulla. Ja tossakin on mun mielestä inspiroivaa se, että vaikka se oli vaan niin kuin ajallisesti pieni hetki, mutta sitten kun me tullaan kollektiivisesti siihen, että siinähän oli useita satoja ihmisiä siinä samassa hetkessä, kaikilla se sama fokus ja läsnäolo siihen, niin sitten se energia on niin vahvaa myös, että se on jotenkin upeaa, että mitä me sitten yhdessä saadaankaan aikaan. Että sitten voi tulla siinä pienessä ajallisessa hetkessä tosi suuria kokemuksia, vaikka siitä turvan tai jopa siitä yhteyden kokemusta. Et tosi moni on kyllä mulle sanonut just siitä, että se oli monille ensimmäisiä kertoja, kun miehet tuntui turvalliselta. Mikä on siis niin kuin massiivinen kokemus, että saadaan niin kuin jotenkin se, että hei, se on mahdollista ja mitä se voi tehdä kenties luottamukselle toisia miehiä kohtaan ja sitten taas niin kuin tulevaisuuden niin kuin ihmissuhteisiinkin. Että se niin kuin pienet kokemukset, jos ne on vahvoja tunnekokemuksia, niin ne voi kantaa kyllä tosi pitkälle. Että ihana kun jaoit, kyllä tosi inspiroivaa. Joo, ihanaa kun järjestit ja teet näitä tiloja. Onko jotain semmoista, tai annat sä esimerkiksi siellä miesten viikonlopussa jotain semmoisia käytännön vinkkejä sinne kotiin sit tuotavaksi miehille, jotta sitä yhteyttä mahdollisesti saisi syvennettyä tai parannettua sit niissä suhteissa? No kyllä me tehdään se totta kai niin kuin yksilötason, että vaikka ollaan yhdessä, niin sitten jokainen kuitenkin lähtee täältä omaan kotiinsa ihan omana yksilönään, niin just se, että ihmiset muistas just niitä väyliä, että mitä ne voi tehdä joka päivä, että se ei olisi semmoinen, että nyt täällä oli kokemus tämmöinen, mennään kotiin ja palataan taas vanhaan, että se usein myös vaatii jonkinlaista muutoksen tekemistä ja mä en ole täällä itse oikeastaan sanomassa sitä, että mitä niillä miehillä pitää tehdä, vaan että miehet tekee sen työn ihan itse. Mä luon sen tilan, missä me pystytään näitä asioita ja totta kai me käydään erilaisia työkaluja. Ihan vaikka se, että kun me käydään keskusteluharjoitusta, niin toiset ei keskeytä, ne vaan kuuntelee, että otetaan ihan just silleen, että okei, nyt saa ja nyt on sun vuoro jakaa. Mä kuuntelen tässä, ei mitään kommenttia väliä, ei mitään niitä omia ajatuksia, vaan että nyt se keskityt siihen kuunteluun. Ja se on monille yllättävän vaikeaa, koska on tottunut siihen, että sen ensimmäisen lauseen jälkeen itsestä lähtee jotain nousemaan ja sitten keskeytetään toinen ihminen ja sitten se koko juttu on vähän sit sillä toisella, joka lähti alun perin jakamaan, niin se jää siihen, että se ei tunne nähdyksi. Tosi simppeleitä juttuja, mutta nämä on myös mun mielestä tosi vahvoja, sit kun ne ottaa oikeasti osaksi sitä arkea. Ja just se, että enemmän ja enemmän me luotettaisiin toisiin, että sitten kun tulee niitä haasteita, ja kaikilla tulee haasteita, niin sitten olisi vähän, että hei,
sun kanssa oli tosi hyvä yhteys vaikka viikonlopuissa, että pidetään puheluyhteys ja monista on tullutkin sitten ystäviä, että se verkosto laajenee ja kasvaa ja kehittyy sitä kautta, että ettei pelkästään se paine sinne kotiin ja parisuhteeseen, vaan myös, että olisi väyliä muuallekin, minne voi jakaa sitten, missä saa ehkä semmoista neutraalimpaa peilauspintaa, koska sitten kun on konflikti vaikka parisuhteessa, niin eihän se ole hirveän neutraalia, vaan siellä on niin suuria tunteita kaikilla mukana, niin sitten se on helposti silleen, että ei oikeastaan kukaan pääse jakamaan ja kukaan ei pääse silloin nähdyksi ja kuulluksi, vaan ollaan just niissä ensireaktioissa kiinni, niin sen takia toisten miesten kanssa on välillä tosi kiva jakaa, koska se voi olla tosi semmoista rauhallista ja turvallista se jakaminen, mutta kuitenkin saadaan niitä asioita, ennen kaikkea sitä tunnetta itsestä vähän vietyä poispäin, niin joo, tärkeitä. Joo, toi on kyllä myös tosi tärkeää, että saa luotua niitä yhteyksiä, mitä voisit ylläpitää tuommoisten kokemusten jälkeen ja tavallaan integroida niitä sit sillä tavalla enemmän sinne omaan elämään. Yeah. Aika usein kuulee miehiltä, että semmoisia miesystäviä, kenen kanssa voisi vaikka puhua niistä tunteista tai tuntuu niin kuin luonnolliselta puhua niistä tunteista tai näistä kokemuksista, niin on tosi vähän. Niin sitten mitä enemmän, niin sitä enemmän se tietenkin myös harjaantuu se taito ja pysyy yllä. Just näin. Ja tässäkin on tosi tärkeää se, että monesti meillä on se ajatus siitä, että mulla ei ole ketään, kelle jakaa. Ja sitten mitä me tehdään on se, että me ei jaeta kellekään. Että se on semmoinen itseään niin kuin ruokkiva kierre. Ja sitten kun me saadaankin se kokemus, että hei, ehkä mä uskallankin jakaa, niin sitten voi tapahtua sellaisia ihmeellisiä asioita, että me pikkuhiljaa kokeillaan vaikka siellä arjen urheiluporukassa tai harrasteporukoissa tai työpaikoilla jossain hyvässä hetkessä, että hei, mä olin vaikka tällaisessa jutussa mukana. Ja sitten joku saattaakin olla tosi kiinnostunut ja ihan samoista asioista kiinnostunut. Mutta sitten kun kukaan ei ole jakanut ja kaikilla on ollut se mielikuva, että no ei muut varmaankaan, niin sitten siinä tulee semmoinen hiljaisuus, sopimus, jota kukaan ei ole oikeastaan allekirjoittanut. Joo, nimenomaan, joo. No, tuleeko sulle mieleen jotain muita tämmöisiä positiivisia tarinoita tai asioita, mitä on jäänyt sit elämään näistä miesten viikonlopuista tai tämmöisestä työskentelystä, että mitä ne on saanut sit konkreettisesti aikaan siellä omassa elämässä? No on niitä tarinoita jo tässä vaiheessa tosi paljon kyllä, että siis ihan siis fyysisiin muutoksiin, mitä ihmiset on tehnyt, mentaalisiin muutoksiin mielen tasolta, parisuhdemuutoksia suhteessa lapsiin. Sitten kun on tullut esimerkiksi oppinut säätelemään paremmin hermostoa ja osaa kuormitusta poistaa, niin sitten huomaakin, että on paremmassa yhteydessä omiin lapsiin ja ei suutukaan enää niille koko ajan ja enemmän ruokkii sitä yhteyttä siellä, että on monenlaisia hienoja tarinoita. Ja oikeastaan niin tässä on mulle keskiössä aina se, että se kuitenkin lähtee siitä, että se mies on valmis ja halukas ja avoin kohtaamaan itsensä. Ja sitten kun me ollaan siinä pisteessä, että me uskalletaan kohdata itseämme, niin me myös nähdään niitä kehityspisteitä, mitä meillä kaikilla sitten kuitenkin on. Ja ehkä se haaste monesti tulee siinä, että jos me koetaan, että meillä on paljon sitä keskeneräisyyttä, niin sitten me vähän niin kuin tuomitaan itseämme tai mitätöidään tai väheksytään tosi paljon, että no nyt mä oon vaan tällainen. Että me harjoitellaan myös sitä niin kuin myötätuntoisesti itseämme katsomista, että ei meistä kukaan ole täydellinen ja kaikilla on omat semmoinen kehityskipukohdat siellä, mutta jos me pystytään hyväksymään nekin semmoisen lempein silmin, niin sitten se on paljon helpompaa tehdä myös sitä muutosta ihan mihin suuntaan tahansa. Joo. No olisiko sulla vielä jotain semmoista, mitä sä haluaisit ehkä rohkaisevasti kertoa miehille tai ehkä jopa myös naisille tähän loppuun? No mulla kiinnostaisi kuulla, kun säkin teet kehollista työskentelyä, että miltä tämä mun jakaminen kuulostaa sulle näin niin kuin naisen korvaan, että mitä tämä sussa herättää? No siis herättää paljon, että tosi jotenkin tärkeää kuulla näitä asioita ja ehkä just niin kuin sanoin äskenkin, että olisi tärkeää myös järjestää niitä tiloja, missä voisi tulla tätä ymmärrystä enemmän just
puolin ja toisin. Että totta kai se, että työskennellään naisten kesken on äärimmäisen tärkeää ja myös se, että työskennellään miesten kesken. Että se on niin kuin, niissä on ne omat juttunsa ja varmaan sieltä on tosi hyvä myös niin kuin aloittaa, mutta että se, että miten saisi välillä sen niin kuin sillan rakennettua, niin sehän tulee just sen ymmärryksen kautta ja siitä, että mitä säkin kerroit siitä niin kuin miesten jotenkin historiasta, että jotenkin jos sitäkin ymmärtäisi enemmän ja sitä kautta jotenkin saisi semmoista just sitä hyväksyntää, niin ehkä sitten myös se turvakin voisi eri tavalla kasvaa ja niin kuin sitä saisi luotua siihen miesten ja naisten välille. Et on ollut kyllä, vaikka on työskennellyt myös miesten kanssa, niin tämä on ollut kyllä tosi tärkeä ja mielenkiintoinen keskustelu, että on päässyt paljon syvemmälle siinä että siellä on, ja myös se ymmärrys, että siellä on sitä tahtoa ja toivoa myös niin kuin löytää keinoja sille yhteydelle ja sille, että pystyy olla sitten paremmin myös siinä yhteydessä, ehkä parisuhteessa tai just isänä tai mitä ikinä se onkaan. Miten sitten jos sä paljon oot päässyt naisten kanssa keskustelemaan, niin minkälaisia kipukohtia tai minkälaisia tarpeita, minkälaisia toiveita siellä on miehiä kohtaan, että ihan niin avoimesti kun haluat jakaa, niin olisi mielenkiintoista. Joo, kyllä se on yksi ehkä semmoinen isoin juttu on se, että ei ole sitä kokemusta siitä, että se kumppani pystyisi pitää tilaa niille naisen tunteille. Minkä mä tietenkin ymmärrän tulevan myös sitä kautta, että jos ei pysty tilaa pitää omille tunteille, niin sit se muiden tunteet on just myös haastavampia. Että se on niinku iso juttu myös sen yhteyden kannalta. Että sit jos ei koe, että pystyy näyttämään haavoittuvaisesti niitä tunteita tai että se toinen ei pysty ottaa niitä vastaan tai ne aina rationalisoidaan tai jollain tavalla saa ehkä sitten semmoisen niin kuin torjumisen kokemuksen, niin sittenhän se niin kuin katkaisee sitä yhteyttä tai rikkoo sitä yhteyttä, mikä on tosi tärkeää, että se voi ylläpitää sitä suhdetta ja totta kai myös kehittyä siinä. Joo, ja toi on oikeastaan se, mitä itsekin kuulee tosi paljon, että monesti ehkä semmoisessa kulttuurillisessa keskustelussa näkyy sitä, että halutaan, että miehet olisi tunteellisempia, mutta sitten kun juttelee oikeasti parisuhteessa elävien naisten kanssa, niin kyllä se on enemmänkin ehkä just siihen, että olisi just kykyä pitää tilaa, että heidän tunteille olisi enemmän tilaa ja ennen kaikkea sitä niin kuin nähdyksi tulemista tulisi sitä kautta. Totta kai se voi olla toisinkin päin sen tarve, mutta jotenkin näin kuulen sitä tosi paljon myös ja tässä ollaan myös osittain sen haasteen edessä, että kuka meille miehille on opettanut sitä, että miten niiden tunteiden kanssa ollaan tilaa pitävästi läsnä? Niin ei oikeastaan kukaan. Et siinä on myös sitä, mutta se on tosi tärkeää mun mielestä, että se tarve on olemassa siellä ja se osataan sanottaa. Ja ehkä myös niin jotenkin kannustaa siinä, että myös parisuhteissa molemmat oppis kannattelemaan niitä omia tunteita myös. Koska se on totta kai tärkeää se yhteyden kannalta, että toinenkin osaa sitä tehdä, mutta se helpottuu mun nähdäkseni siinä vaiheessa, kun me itsekin osataan niitä kannatella. Että se ei ole niin suuri vastuu enää sillä toisella, joka ei välttämättä osaa sitä rakkauden kieltä tai sitä kannattelun kieltä, mitä se toinen siinä kaipaa. Että siinä me mun mielestä tullaan siihen, että kun ollaan vaikka justiinsa miesryhmissä tai naisryhmissä tai missä tahansa oman jengin ryhmissä, niin sitten me harjoitellaan erilaisia taitoja, että miten mä oon näiden omien haasteiden asioiden kanssa toisten ihmisten näkyvillä. Ja sitä kautta ne voi sitten pikkuhiljaa siirtyä myös sinne parisuhteesta. Kyllä mä näen, että muutosta on paljon, mutta se on vielä kuitenkin marginaalista se määrä ihmisiä, jotka sitä työtä tekee, mutta mun nähdäkseni koko ajan kasvava joukko. Kyllä, ehdottomasti. No, olisiko sulla vielä semmoinen vinkki vitonen sitten jollekin naiselle, että miten voisi vaikka sitten kertoa sille omalle kumppanille, että mitä tarvitsee sillä tavalla, että se ei tunnu kritisoinnilta? Niin, se on 1000 kyllä taalan kysymys ja just ennen kaikkea sitä kautta, että miten sen sanotaan sillä tavalla, että se mies ei koe semmoista riittämättömyyttä ja suudu ja vetäydy ja sulje ovet tyyliin ikuisiksi ajoiksi, että se on vähän haastavaa ja se mun nähdäkseni vaatii just sitä ennen kaikkea sitä
oman riittämättömyyden kanssakin työskentelyä, että jos mun mielestä se on aina merkki, että sanotaan nyt vaikka, että jos mun kumppani mulle sanottaa jotain hänen toivettaan tai tarvettaan ja mä siitä suutun, niin kyllä se kertoo enemmän minusta kuin kumppanista, niin että ne on hyviä semmoisia väyliä myös siihen, että mä näen, että ne on semmoisia kartassa olevia kompasseja, jotka osoittaa sitä, että hei Teemu, tuossa on sulle joku kipupiste, olisikohan mun tarpeellista työskennellä tämän asian kanssa sen sijaan, että mä yrittäisin jotenkin toiselle sitä ratkaista, että se on haastava taiteenlaji, että mun mielestä se vaatii ihmistuntemusta ja ymmärrystä ja tilanneälyä myös, että se sanotaan, että jos mies on ollut pitkän päivän töissä ja tulee väsyneenä sieltä, niin se ei ole se hetki, vaan kyllä se on enemmänkin silloin, että silloin kun on sitä yhteyttä, että mieluummin ensin luo sitä yhteyttä ja sitten siitä tilasta koittaa, just niin kuin sanoin tuossa aiemminkin, että pikkuhiljaa sanottaa ja avata sitä, että luodaan niitä yhteisiä kokemuksia, että minä tulin kuulluksi, sinä tulit kuulluksi, minä luotan sinuun, sinä luotat minuun, että pikkuhiljaa sitten se rakentuu siinä. Että jos se tulee semmoisessa hetkessä, että sitä yhteyttä ei ole, toinen on väsynyt ja sitten se tulee vielä vähän sille aggressiivisesti hyökäten toisen päälle, niin se on vähän niin kuin bensaa heittäisi tulee, että sitten ei siitä kyllä hirveästi mitään hyvää seuraa. Mutta nämä on myös semmoisia taitoja, että moni haluaa opetella näitä uudelleen ja on opetellut uudelleen ja on mahdollista opetella uudelleen. Ja pikkuhiljaa työskentely etenee. Että kyllä mä näen, että se vaatii jokaiselta, joka tämmöiselle polulle lähtee, myös semmoista pitkäaikaista sitoutumista ja omistautumista. Että se on oikeastaan elämäsuunta, joka ei sitten koskaan tavallaan enää lähde meistä, että se on sellainen asia, mitä me harjoitellaan ja ehkä se jotenkin jossain kohtaa sitten kääntyy siihen, että se ei ole vaan se pelkkä fokus meidän elämässä, vaan se on yksi osa sitä elämää. Et tämmöisenä yleisenä teemana, kun mä ainakin johonkin, jos mä sukellan, niin mä sukellan ihan täysillä ja sitten siitä tulee koko mun maailma. Et jos mennään vaikka 16 vuotta taaksepäin, niin se oli pelkästään ravinto ja kaikki mitä mä puhuin ja kaikki mitä mä ajattelin, niin se oli ravinto ja mä en ihan jaksa enää sitä samaa, että ehkä jotenkin tässä parisuhdekentässäkin on se, että se nyt ollaan, tai jotkut ihmiset voi olla siinä kohdassa, että kaikki on justiinsa, sanotaan vaikka kiintymismalleja, tai kaikki on tunteiden tai tuntemattomuuden tai tiedätkö, traumojen kautta selitettävissä, ja mulle ne ehkä näyttäytyy sille, että se on se yksi osa meitä, mutta on tässä elämässä paljon muutakin, että joo, pitkä vastaus taas kaikkeen, mutta ehkä se lähtee siitä yhteydestä, olisi ollut lyhyemmin vastaus. Joo, ei tosi tärkeitä asioita toit esiin ja ehkä minkä itse haluan alleviivaa, niin just toi halu on niin kuin tosi tärkeä, että kun sitä löytyy, niin kaikkihan on melkein mahdollista. Niin kuin, ja totta kai just se, että ei tee siitä välttämättä semmoista suoritusta, missä pitäisi olla täydellinen, mutta että niin kuin, jos on halu niin kuin, kehittää sitä yhteyttä ja kehittää itseään, niin mä luulen, että se vie aika pitkälle. Kyllä. Ja yksi vielä pakkoteema nostaa, että semmoinen tietynlainen leikkimielisyys, enkä tarkoita sille, että asiat heittää lekkeriksi, mutta semmoinen tietynlainen lapsenmielisyys, että pitää sen niin kuin ilon ja semmoisen leikin myös mukana siinä, että nämä asiat ei tarvitse olla mitään haudanvakavia ja miesten viikonlopuissakin me paljon just leikitään, että tuodaan siihen niin kuin kaikkeen syvyyteen myös sitä niin kuin iloa, että ei ole mitään väärin niin kuin nauttia ja leikkiä myös elämässään, niin tämmöisiinkin teemoihin, varsinkin parisuhteessa, niin se voisi olla ihan tosi fressiä, että muistettaisiin välillä vähän leikkiäkin. Todellakin, joo, super tärkeä nosto kyllä. Elämässä tulee helposti vähän liian vakavaa. Kyllä, ja siellä ollaan oltu. Samoin. No nyt jos joku innostuu näistä teemoista tai haluaisi tulla vaikka sun miesten viikonloppuun, niin mistä sut löytää? No Instagram on yksi paikka ja sitten jos haluaa kotisivuilta, niin teemusyrjälä.info, niin siellä löytyy tapahtumat, missä löytyy. Niin jotakin kautta kun laittelee viestiä, niin mä voin vastailla sitten. Niin varmaan toi kotisivut ja Instagram on semmoinen helpoin paikka löytää. Niin. Joo, ja sä järjestät tosiaan tätä Juurilla-festaria myös. Mitä siellä tapahtuu? Paluujuurilla. Joo, Paluujuurille. Se on hyvin samoja teemoja, mitä miesten viikonlopussakin, mutta ehkä vielä enemmän sillä leikkiä semmoisella heittäytymiskulmalla. Että paljon tanssia, paljon laulua, paljon yhdessä olemista ja
just sille perusasioiden äärelle. Niin. Joo, ja se oli Joo. naisille ja miehille. Se on kaikille, joo. Ja sitten Joo. mulla on myös aina kerran syksyssä on tuommoinen irti arjesta tapahtuma, joka on sitten kaikille myös. Että myös tämmöisiä Okei. niin muillekin kuin meille karvaukoille löytäviä tapahtumia. No niin, mahtavaa. Joo, kiitos paljon ihan super mielenkiintoisesta keskustelusta ja myös siitä työstä, mitä teet. Ihanaa. Kiitos kun kysyit. Tosi mukava näistä teemoista jutella. Ja tämä on mulle myös aina inspiroiva, että muillekin ihmisille kiinnostaa nämä teemat, niin tulee sellainen fiilis, että ei olla yksin täällä. Niin iso kiitos sulle. Kiitos paljon. Kiitos.